Morjes, se on taas täällä. No ihan ensiksi mä avaan ja sanon, että tää mun äänen muokkaus varmaan vituttaa aika monta teistä. Mutta älkää antako se häiritä. Niin, tänään mä ajattelin puhua kun toi homoasia on ollut aika paljon nyt viime vuosina esillä, niin mä ajattelin oman kantani kertoa tästä asiasta. Mä en ymmärrä niitä, jotka luulee, että homous tyyliin tarttuu, kun ei se todellakaan niin kuin tartu. Se tulee jostain itsestä ja eikä siihenkään ole mitään geneettisiä syitä. Tai en ainakaan uskon näin, mutta eihän sitä varmaan todistettu millään. Ja mun mielestä nehän se jokainen ihminen saa olla millainen haluaa ja ei meillä muilla ole paljon varaa arvostella niitä. Kukaan meistä ei ole täydellinen. Tai jos ajatellaan, niin sitten kaikki meistä on täydellisiä. Ei sitä oikein toinen pysty määrittämään, millainen sä oot. Ja nyt vähän aiheesta poiketa, mutta samahan se on noin kaikki, jos on vähän kehitysvammainen ihminen, niin siitäkin heti pitää haukkua sitä ja jotkut varmaan töniikin niitä, kun ei ne voi sille itse mitään. Ei se ole niitten valinta ollut. Musta nyt tulee kehitysvammainen. Enkä mä nyt tässä ajattaka, että homous olisi kehitysvamma. Siitä on varmaan vaikea selittää. Jokainen tuntee itsensä ja millainen haluaa olla, eikä siihen ole paljon muilla sitten niin kuin sanottavaa. Mutta se vaan ärsyttää, että homoja pitää haukkua ja niille pitää mennä kertoa, että ne on homoja. Ja kun ne varmaan tietää sen itse paremmin kuin me kukaan muu. Eikä se ole meiltä pois. Jääpä sullekin enemmän niitä naisia sitten kylälle, kun on homoja. Tää suomalainen kansa on muutenkin niin saatanan suppeutunut, että kaikkea ajatellaan niin negatiivisesti heti valmiina, että eihän niistä mitään positiivista sitten voikaan löytää. Ja tää homous ei ole ainoa asia kyllä, että missä suomalaiset ajattelee heti sillä. Se on melkein joka asiassa. Mutta joo. Tähän mä nyt sitten vielä sanoisin. Ja mun tarkoitus ei ole tehdä kauhean pitkiä videoita, vaan mä yritän niin kuin päinvastoin kuin joku muu, niin mä yritän tehdä todella niin kuin lyhyitä videoita, missä mä oon tiivistänyt asian tyyliin 3, 4, 5 minuuttiin. Se on niin kuin tavoitteena. Niin. Ja siihen homouteen vielä, että mulla on pari kaveria, jotka on homoja, tuli jälkeenpäin. Ja mä oon sitten sivusta seurannut, kuinka ne on saanut joka puolelta vähän huutelua ja sitten on jotkut on jopa soitellut mutta ne ei taas niin kuin ole välittänyt siitä sillä. Mutta se ei ole millään tavalla hyväksyttävää, että sä, jos joku on homo, että sä saat niin kuin haukkua ja soitella sille ja näin. Että välillä pitäisi kyllä katsoa ihan omaan peiliin. Tai vaikka kaverin peiliin, mutta peiliin kuitenkin.
Ja sekään ei ole syy pysyä kaapissa, että pelkää miten vanhemmat reagoi asiaan. Koska vanhempien kyllä pitää tulla tukea lasta, oli sitten minkälainen tahansa. Ja noin, että nämä on näitä pieniä asioita, mistä saa saatanan isoja tehtyä. Mutta joo, tässä nyt oli tiivistettynä tää asia, että toivottavasti kelpasi ja oli edes jotain järkeä teidän mielestä ja toivottavasti jaksatte katsoa tän loppuun. Morjes!